Nyt. No nyt se on valmis. Ei joku hemmetti. Haavi unohtu. Ei hemmetti, kun haavi unohtu. Kai se pitää mennä hakkeen. Oho. Nää toi niinku se... Haavi unohtu. Joo. No mennään kalaa. Voisiko käydä hakea se digitreen? No en mä tiedä viittiikö uja. Mikä kuvaa sä otat? No mä en tiedä. Sinänsä meillä tästä haukea ja ahventa tulisi, mutta tällä saa ahventa ainakin. Tää koko. No sä sanoit sulla, että näillä sammit. Mä sain täällä Yllässä saatteella Jyväskylässä ahventa, mutta Joulukuusen koristelu voisi olla. mä otan Ota joulukuusen. mä otan täällä legendaarisen. Joo. Tällä mä sain paljon haukea. Mä näytän ton jigipaikan nopea. Tosiaan meillä ei eikä yksi jigi, se on niinku tuolla. Niin sitä me mietittiin, että jos me oltais haettu se. Ja muistaa, että me saadaan mennä ton saareenkin. Mut sit jos tästä tulee hyvin kova, niin ei me kyllä mennä sinne saareen. Niin. Näytätkö sä mistä? Tästä meitä on. No siis. Tuossa on Haarin. Tuossa on Maisterin. Tässä näin katsoin, eilen kun heittelin tästä tälleen näin. Vai me tohon toiselle kielelle, en mä tiedä tästä ei. Puukin. Tosta kiveltä näin. Tossa noin, heitin tonne. Mä kelasin, tuli ahven kiinni, mutta se pääsi irti sitten. Voidaan sitä haastaa. Aivan huono muista. Ei vittu tullut pysikkoa mitään. Eikö sä heittänyt joulukuussakin? Ai sitä pitää heittää. Häh? Ai joulukuuta. Niin. Laitaanko? Jos sillä vois tulla. Mikä toi oli olevinaan? Häh? Mikä toi oli olevinaan? Mä yritän tuolla samalla osumatta noihin ruohoihin. Missäkin se tonne? Onko aivan vieressä? Mä näytän niille näitä ton merkki. Tuolla on se jiki. Mites Maisterilla menee? Meidät siellä kiinni tonne noin, mutta kai niin irti. Kuinka pitkä video me tehdään? Riippuu vähän. Jos on kasataan, niin heitäkää ehkä 5 minuuttia. Riippuu siitä, että tuleeko tuosta tuolla ja saadaanko yhtään kalaa tänne. Ja riippuu meneekö siimat solmuun. Tai sit siihen, että vielä hemmeletetään, niin ei me enää sen jälkeen heitetä. Tos pomppas, tos noin. No, viitti. Ota sää sen. Eipä niin. Tää on tämmönen ruoho. Juman kautta. Otaanko heittää tonne sillalla? Ei ole. No. Voiko
Niin paha oli. Aloita uudestaan. Tuli paha koitettua ainakin. Ei vittu. Toukkapomppu. Ihan vieressä. Joo, se on hyvä. Joku tommonen sarki. Joku oli. Mikä heitto se oli? Jonkunlainen heitto, se ainakin yritti olla. Olihan se nyt parempi kuin erään L-llä. Ei siis Leo, mutta eräs toinen, jonka nimi alkaa L-llä ja ei, ja sit tulee N enempää, ei voi kertoa, mutta pomppas vieressä. Se on puussi. No ei paina. Kysy vai. Hei Leo, nyt tulee taas tää. Leo. Se sininen tyyppi tulee. Ei kun autolla, kävi äsken tossa noin. Saattoi olla, että se kääntökin, mutta joo tosiaan, eli tää on tämmönen silta täällä Kangasalla. Joo, tuolla maisteri. Tuolla on ilmanen jiri, jos haluatte käydä hakemaan. Uimalla. Ei oo kuin yksi koukkukin, mutta Mennään toiselle puolelle. joo. Joo, pääseksä sä tänään sinne pumppikselle? Minne? Pumppikselle. En mä. On sille toi ykkönen ainakin. Tää voit jäädä tähän. Mä ajattelin, että sit jos mun iskä tuo se lightsaberi, vois kysyä, että jos se tois mun virveli. Mikä toi on? Niin päin pieni. Käydäänkö kohta koittaa sitä saarta? Tästä paikan tulee sen
Niin no me tästä vedettiin semmonen 2-kiloinen hauki. Niin. Tai maisteri Leo vetäisi. Kato perhana, mä käyn hakemaan. Ei tarvitse, on sen verran pieni. No niin onkin, se on pikkunen ahvena. Käydäänkö viemässä sun tai minun kissoille? Leo. Ai mitkä? Toi kala, ahvena. Oota. Niinku kissalle. Minne? Kissalle. Väistä. Saatiin tommonen pikku ahven. Ai vittu. Oh. Menee varmaan järveen tai meidän kissoille. Päästään tuonne järveen, mutta tämmönen ahve. Ei kun mennään kissoille se. Ei Harri oikein syöttää. No mun kissat syö. Päästäkää mappaa, se on sen verran pieni. No niin onkin, mutta mä tykkään kalasta. Ja ne saa niin harvoin kalaa. Syödä niitä. Tää on tämmönen pieni ahve. Heitin siihen, Tosi pikkunen. hyppäs aivan vieressä. Älä nyt päästä sitä, kun vielä ei se mun kissa on. Ei vii. Piiaa. Ota kuva siitä. En mä mitään kuvaa ota. On. Älä nyt kättä laita siihen. Ei hemmetti. No niin, pidä paikoilla. Noi. No niin, me päästetään tää ahven vapaaksi. Tämä on päästä se. Mäpä. Kuva se on. Tänne näin. Päästetään se täältä vapaa. Sinnekin pitää kuva. Niin ettei luule, että on syntynyt Lapissa, vaikka ei oikeesti oo. Nyt saat muuten kokattua, jos tohon ajaa auto. Sinne niin. Uiskentele. Niin kiveisesti. Näytetään se kuva, mitä tuli. No, mä valitsin tän, kun tällä kuvalla sitä ahventa tulee. Että voi saada Jos saadaan ensi kerrallakin tai tämmönen samanlainen, niin voidaan me viedä sen kissiin. se tulee vähän isompi. Sitten tulee joku tosi iso, niin sitten Lensikö se edes järveen vai menikö sut kuva? ei sit kuva mennyt. On se tuo järjestä. Mun vaari sanoi, että mato-ongilla sais lahanaa tällä säällä, mutta ei oo matoja. Eikä onkea. No onhan tuo nyt niitä paljon. Jotain mato-onkia, mutta kyllähän virvelilläkin pystyy mato-onkea käyttää. Niin. Siinä oli kala perässä. Oli. Oli. Pikkunen särk. Testataan päästä eikä. Se on viihettävä katsojille. Nyt jos joku särki saadaan, niin viedään se No rontille. särki voidaan kyllä viiä. Rontille. Mitä sä nyt nyt sitä kun viimeistä päivää? No, siinä oli kyllä joku lummi. Tossa mitään lumpeita on. Siinä oli kalaakin. Ei ollut. Olihan. Oli. Oli tommonen ruoho tuolla. Uivi. Ja nää vähän tänne alemmas heittää. No mutta niin pieniin kaloihin ei mitään laavia muuten tarvitse. No ei tarvi, ei. Jos ei lihasta löydy, niin ehkä sitten, mutta Jos saatteekin sen pestä, niin ehkä sitten. älä nyt pakun ikinä tehty sillä. Jos sä haluat pistää kaloja, jotka on pienemmä kuva, niin älkää ikinä kädellä. Älkää laittako kädellä. Se lähtee siitä. Niin, no sullahan kävi se jo kerran. Ei ollut onneksi iso, niin. Ei ollut mitään. Tässä on sit kohta jo vartin video. Ja sä heitit sinne. Silta alle. Oli kala just.
Kiinni. Pala. Hauki! Ei oo hauki. No mikä se sitten? Ai kun lahna se on. Ota hauki. Joo, Venä. Se on lahna. Se on lahna. Se on. Nyt tuli sitä kontenttia. Nyt on sitä kontenttia. Haavimies. On kamaa. Se on lahnaa. Niin. Mennään ylös tän kanssa. Juu, mennäänkin. Älä tätä tolle, ettei nyt kakki toi kirvelin pää. Mennään. Ui, hele. Helpotti. Sitten katsotaan. Sitten se lahna. Toi muuten otetaan sitten. Ai ei oteta. Ei me lahnoja vedetä täältä. Häh? Jos me lahna saadaan, niin me ton laitetaan se takas No järjestelmään. se on mä päässä. Silleen, että kuvaat kameralle. Häh? Silleen, että Eikö sä kuvaat sun mä päässä? Joo. No nyt tää on tätä. Se on lahna. Mutta nyt meillä on katse, nyt on paha tilanne. Joo. Meillä on koukutkin. No tehdään se tän jälkeen, mä käyn päästään tuonne. Ottaa Oot. kamera. Pitää ottaa kuva siitä. No toi kuolee kohta. On se komia kyllä. No, on se komea. Miksei me oteta? Koska se on poika lahna. Niin se on. Paina sitä valkoista nappia. Joo. Mitä sitten on? Se on lahna. No niin, otitko sä siitä kuva? Otin. Noniin. Laita se tohon noin. Eikö mä päästä? No mitä Sä sanoit, että mä saan päästä se. Käppär. Mä en edes päästä itse. Anna mä päästän sen. No, mulla on kädet, niin mä voin kuvata. No, kutsonen on. Viedä se tonne alle. No joo. Kala! Se on lahna. Lahna. Noniin! Ei! Se on siinä Tää kivellä. on jumissa! Laita vettä. Joo. Se on lahna. Pois. Päästä se tosta. Mä päästän tästä. Mä päästän sieltä. Anna. Ei. Noniin, päästä tosta. Joo, jos sä teet tilaa. Noniin. Ei, Ei. Meidän pitää ottaa se muuten tosta. Ei pidä. Kuule Seeli. Kyllä, jätkä lähti sinne. Hello. En mä uskonut että virvelillä. Lahna noin helposti. Oli yksi heitto sinne sillan alle. Kannattaa heittää tänne sillalle kyllä sitten. Oli se hyvä komea pötkö. Oli se on. Komea pötkö. Mutta pitäis me tää saada aina? Tohon ei pitänyt jäädä koukut. Joo, ei pitänyt. Jäi muisto. Ui jumala. Muisto jäi. Joku syö sen sieltä. Se oli myös poske. Ei, se oli On. joku suomu siitä. Eikö niin on tommoset poskelut kaiken kaiken. No joo. Se on nyt pikku process. Aika pauselle video siksi aikaa. Mut sitä niinku se, mä luulin eka, että kun se lahna oli sen verran iso normilahnaksi verrattuna, mitä mä oon joskus saanut jollain matongaa, niin mä luulin eka, että se on joku suutari. Mutta ei Mut se se ole. olisi pitänyt päästä kyllä takaisin sitten. Ai suutari. Niin. No niin, no ne on sen verran kyllä tämmösiä harvinaisia. Eikö se ole rauhoitettu? On kai, en mä tiedä. Mä sain semmonen katiskalla, päästin vaan. Ja mun pitäis koittaa saada nyt sitä kuhaa. Kuhaa. Niin. No siis Ei sitä tästä mitään kuhaa tuu, mut siitä rannasta vois tulla. Ei meidän rannasta kuhaansa. No tuolta voi saada. No niin, no sieltä voi tulla ja suistelee, mutta... Niin me päästään kato tohon noin saareen heittämään sinne. Joo, ai Niin sieltä tonne. pääs... Ai tuohon saareen. Niin tonne ja tonne. Eikö sinne mene reittiä? Ei sinne mene reittiä. Kyllä tonne menee. Ai tonne. Niin. Ei mene. Menee. Se on saari. Se on saari, ei tästä No mene me saadaan mennä ainakin tonne. Ei saadaankin.
Kyllä siitäkin pääsee heittämään tolle puolelle. Tulisiko oikeesti kuhaa? Se olisi aika napsi. Mutta niinku haavissa on se huono puoli, että niillä jää koukut kiinni. Niin pitäisi olla sellainen oikeesti isoreikäinen haavi, mutta kun ne maksaa niin paljon. Ja mä aion käyttää mitään 40 haavia. Niin. Tääkin on 6 euroa. Eli 13 euroa. Ei paha hinta. Niin oispa nyt se GoPro, niin vois ottaa tuolta veden alta montakin. Niin. Oispa GoPro. No mulla on se GoPro, mutta ei oo mukana. No niin, eli tossa on haavi. Oli vähän pitkä operaatio. Joo, me otetaan tää tonne alle valmiiksi. Joo, mennään. Joo. Tosiaan katso, jos tulisi toinen lahna, niin sä vois syöttää mun kissoilta, kun ne tykkää kalasta. Mä luulen, että se tästä lahna. Mutta tuli lahna. Tulipahan siitä ainakin lahna. Onko tuolla kutee tonne sillalle? No ai jaa, niin siitä voi tulla enemmänkin. Jätetään haavi vaikka vähän. Voit tiedä, mutta jäi koskeen kiinni koukkuun. Niin. Mut se on lahna, boys and girls. Mä heitin sen tälleen. Tosta noin. Joo, nyt saadaan tällaista lähimontokea tonne. Älä tiputa sit puheelle. Siitä mä oon ollut pari minuuttia velkaa. Niin on. Niin tää kun heitetään tolleen jotenkin. Sit kun se kelaa, niin siinä on joku lahna tai joku ahvenvaro ja nappaa kiinni. No niin, taas roskaa sieltä löytyy. Se lähti irti ravisuttamaan. Se oli toisella puolella. Sitä mä kyllä ihmettelen, että se sama lahna vielä syö. Niin, eikö kalat usein tee silleen, että ne ei syö samaa? Ne menee vaan piiloon. Jep. No niin, mä äitän tää. Juu, no tällaista lähimontakea. Onko sun nyt sun oma tekoinen perukeet solmu vai vaari? Äitin solmu. Kyllä se on luotettavaa. Häh? Kyllä se on luotettava solmu. Kyllä. Jos toi jäis järveen, niin kävisikö hakee? Ehkä. Jäikö johonkin tonne, missä jikikin on? No joo, ehkä jos otettu kaljari, joka on hyvä. Eihän tuolla rahallisesti ole niin paljon arvoa, mutta kun... Niin, mutta tällä tulee kalaa. Niin. Eikä se oltais sellainen isolla kuvalla lähetty tosta vetään, ei ois kyllä lahna napannut kiinni. Ei ois. Se on just hyvä, kun toi pikkukala ja paras väri. Eli huono heittänyt. Juu, mä menen takas ylemmässä. Okei, Leo heitti hyvä heito äsken tohon. Mä oon täällä ylhäällä, niin se ääni ei ehkä kuulu sitten. Okei, onko kalat? On kalat! Noniin. Heti kalakyy. Onko se iso? Ei se pää. Voi persee. Heitän uudestaan. Joo. Ei se iso ollut, se veti aika hiljaa, mutta Niin ois se kissoille kelvannut. se varmaan oli semmonen pieni ahne. No ois sekin mennyt kyllä kissoille. Mun kissat syö niinku mitä vaan. Kalaa, jos niillä antaa kalaa. Ei saattele, tuleeko se enää? Ois pitänyt ottaa se lahna kyllä. Häh? Olis pitänyt ottaa se lahna. Se oli niin komea kokonen. Ehkä se oli komeutta, kun ei lahna ole niin hyvää. Ei niin. Kyllä mä tiedän, että lahna ei ole niin hyvää. Lahna on savustettuna hyvää. Niin.
Ja savukuhakin on hyvä. Ja Niin. savuhauki ja savuahven. Kaikki kala savustettuna on aika hyvää. Niin. Mutta tietysti särjet fritattuna on hyviä. Mennäänkö koittaa saarta? Ekaa kertaa. Nyt vai? No nyt mennään. Elikkä nyt lähdetään salaiseen kalapaikkaan, jota me emme kerro, joten video lähtee pauselle hetkeksi. Ei menty salaiseen kalapaikkaan, kun tässä voi olla noita maa-ampiaispesiä ja molemmilla on kroksit jalas, niin se on liian iso riski. Joo no, ei meillä ole sitä salasta kalapaikkaa, niin, mutta se on tosta tän meidän puolisalasillan, tuolla on toi silta. Voi, mä käyn nopea puska. Mä käyn puskaseka. Joo, no. Ja katsojille pahoittelut, jos tästä tuli pitkä kalavideo. Eli me pistetään se itse, jos mä pääsin tulla yhdelle kivelle. Toi pieni. Ei me siitä aleta heitä. Mennään vaan sillalle. Joo. Eli tätä on ollut jäsenä. Tää kalareissu oli tässä, niin moikka! Se on moro. Siinä... Tää oli tää meidän kalareissu. Toivottavasti tykkäsitte. Joo, mutta pieni semmonen juttu, että se ei ollut lahana se kala. oli suutari tai pasuri. Se oli joku pasuri, se ei ollut kyllä lahana. Varmistettiin se tuolta mun vaarilta. Vaari sanoi, että ei se kyllä mikään lahna ollut, että se oli... Se oli pasuri. Niin, vissiin semmonen. Katsottiin Googlesta. No. Joo. Mutta joo, tää oli tämmönen, niin moikka! Ja tilatkaa ja tykätkää. Moro. Moro.